Niinko kalaa. Siellä on kodan tiivossa. Saas palo ne pois. Kolme saas. Sinne ne vaan juoksee. Ne on ahtia perra. Selkää tuli yks pois. Ja. Mistä smokeella? Mä tulin smokeen just. Mä tiiän ressi ennen kuin me... Vähän monta. Reviivatkaa ennen kuin juoksette tonne. Tori. Kierto vois olla jo. Mä sun mua olemaan mulla. Pois yks jäätä, sä olet kulmatalo muuri. Keitti joku jää yks. Mupeeti. M kummilla yks. Joo, elikäs mitä vittua. Mulla olisi kuodia, mä sinusten toisaan tänne ihan turha. Tänne näin. Entäskö nyt oli pois? Kiitos. Jääkin oli jossain tällä selvä. Tää mä komukaan tuolla tai partsin. Isosta spawnista. Miäkin lasis. Miäkin pois. Pitkä. Tiellä. Aja. Mä tallin. No voi! Mä lähden jo alla. Kaks siinä B:llä. Siinä ne on kaksi. Ei pidä. Isos. Ne tuu alle tulee. Alle tulee muurin kautta. Joo, mä tuun alle jo. Joo, mikä toisa. Ei voinut paskempi spawni niinku ollu. Pois. Lipulla jätkä. Onnosta. Iso synty. Iso lipulla jossain, mä en tiedä yhtään missä. Tweaki pois liput. Se kuoli, se meille. Oli siinä. Varo mun naatti. Mitä? Läpi kaikki. Sadaks. Pois. Hyvä. Tyhi. Nouseeks A meille vielä? Nousee A meille. Tehdä vaan. Joo. Kulmatalolle juoksee tiot. Pitäis. Paras on keskelle. Muudella. Meni yli kulmatalolle. Mulla on takana mieltä. Nous kulmatalon katolle, kaksi natsissa. Hakee mua. Kulmatalon alas. Kulmatalon takana oli siellä. Kulmatalo tulee kahdella mun kimppuun. Jeesiä. Pois. Kulmata ollaan kertaa. Massilla. Voi jumalauta. Se on yksi siellä. Ei missin kenen spawnaa siellä. Enemmän squad, enemmän squad. Joo. No. Keskellä tulee. Siinä ne on. Minäkin pois, siinä on toinen verran. Kolme keskellä. Lähti temppeli päivissä. Mä oon tästä temppelin keskellä. Kaks pois. Punttari vielä. Kuus temppeli. Jep. No sä plää. Huonossa. Vittu. Sinä huonossa. Jep. Itse murros. Toi saatana. Ne tulee sinne oikeelle. Joo. Hienos pantu. Kaks huonossa. Hyppää sinne oikeelle. Kaks huonossa. Hyppää tähän oikeelle. Se on slugi vittu. Tuo sallit meillä tänään. Nousta. Kuule muutama jätkä. Miakin pois, bussi. Mä kudit ihan loppu. Neljä kuoli tänne. Ja mä tapoin miakin tösällä. Tuli viis. Vasemmalle on. Mulle toville yksi. Here's the mekki. This me. Kuolee, saatana. Ne on kaikki tuolla vasemmalla. Ei kukaan tällä puolella. Nyt tulee itsemurha yksi. Itsemurhas miakin. Se kuoli. Hakee crazy, mitä vittua? Siinä on viis! Herra jumala, ne ei kuole. Niihin mä teen 10 hitteä niihin taas. Aivan älyttömästi.
aivan älyttömästä hippoa. Meni läpi meni jo. Natsi meni. Mä en nosta syntykään muualla. Mä synnyin PLM mattoon vastaan kans. Joo. Jääkin pois kun matalla. Mä olen spawnaan nurre suhu. Ei vekatalla. Mä jään tähän. Me mä en näe vekatalla. Mä en osaa se pääsee. Kaks, yks, lovi vielä. Tuu vaan. Mennyt kaikki muut läpi ja yksi jäänyt tonne EY. Se on siinä auton takana jossain. Ei oo natsi. Vitu hankala, kun se voi haastaa se. Pasi, mä oon sitä selkäästä, mä tuntan paljon huono. Joo. Pääsen. Okei, okay, mä tuun selkään. Kulmat on takana yksi. Pois. Lähti natsist lasi. Pois. Käy kattoo se ihan vasen vielä tuolta. Meneeköhän temppelistä. Minäkin pois tieltä, kulmat on siellä yksi. Pois. Torilla. Kulmatalon katto edelle. Mitä vittua? Tori pois. Kulmatalon katto edelle. Kulmatalon katto pois. Enemmän squadeli. Ei hitsä nostaa. Katso se temppeli. No, koko ajan mennyt temppelit läpi. On mennyt, että haivelta on voinut mennä. Matto on ollut tyhjä, me tapettiin ne kaks, kun mä käytän. On mennyt, ei näy. Joo, haivelta mennyt läpi. Hei, tulee yks vasemmat. Jos lukiilla. Vitu humo. Pelle sata. Kaks meni vasemmat läpi. Ai, mä en osu. Aja, oho. Se on kressit. Maturessi. On hunteri siinä jossain, en mä tiedä. No, fragää mun ruumista. Pressaa vaan. Äijät tosta. En saa enää ylös. Jännä, että mulla on välilönti pois ja silleen se. Hunter pois. Päätö. En mä tiedä. Mä sain temppelist miakin. Mä sain temppelist muuta. Häh? Se oli ihan kulmassa oikein. Vittu, mulla menee panna jumme tähän jätkään. Reach. Se oli joulun. Aalla jo, aalla jo. Mene B. Ok. Mene B. Mä sen nuo aalla. Mäkin mä sen nuo aalle. Nats pois, no toi. Mistä? Vit. Aali kuulla sinä auto. Täh. Ne on siinä kolme auto. Hyy vittu, miäkin pisti jääkäsen. Mä tuon vasesta aalla. Pujalla. Pois. Pujalla pois. B-llä. B-llä. Mä synnyn B-llä blokki. Keittiö ja pikkunen. Syntyy varmaan kaksi lisää sinne B-llä. Vittu, mä oon kuseessa, kun en tiedä yhtään. Mä näen alla ketä. Kolme lipulla. Kaks. Keittiö pois. Kolme pois. Mitä? Vittu. Ah, nyt. Missä se on Aal? Mä otan. Mä tiiin. Auton takaa. Selkä, selkä. Lovi. Mä en tiiä, mutta... Joo, monta näitä nyt oli. Kolme spavnaa lipuun. Kolme spavnas tohon. Perseen. Joo, vittu. Luki on sun näpyy tossa. Mä tuun deplosta. Aa, kaarilla. Valkoinen. Rappusta. Vittu, tuli fine nat, jos otuu katana kyltti. Ois kukaan kuollut? En oo vielä. Lurre, lurrasta. Meni mattolinkki kaks. Se lähtee. Kuolemiaakin. Miäkin pois. Oho. Tari pois. Teillä, kattakaa. Banaanissa oli Fritzeri ottamassa. Okay. Puskee B-leppä, puskee B-leppä. Yksin tullut. Mä menen täältä omaa kausta. Hyi vi... Mä synnyn B-leppä ottaa. Kaarilla kaks tulos. Panaist pois yks. Pasi kaksina huonas. Pikku lossi. Kaksina huonas.
Nauma tossa. Kolmessa mulla ei ole yhtään aattemus. Tossa toinen vedämäs. Tossa taas. Hyppäs palalle pois. Kolmas. Näin pois. On vaan. No mä pakit mä. Mm. Muu vois paunaa nousee. Mä menen tielle vielä. Oliko ne kuin pitkällä? Okei. Okay. Mennään kattoo täällä. Kato lasi, kato. Kato kulmataloa, ei tuu lasista sinne. Sen mä näet, se ei tuu sun viereen. Jääkin tiellä. Pois. Toinen silloin. Pois, oliko freezer? Joo, kaks tapettiin sieltä. Vilja kattoo se, että. Tai joku mun. No ei käppää. Vai käppääkö vallust? Jos sä haluat mennä, mä voin käppi. Okei, okay, no me haivee. Tappaa mennä sun riikoille joiksi. Mä sinun oon. Bussilla. Hmm. Passa. Bussi pois. Kuole! Susikoja pois. Tampa seeta. Oliko se nurru loppu? No ei ne kerkee oikeestaan enää. Ei me. Jätetään tää B. Hei, kulmatalo. Kulmatalo on vieressä ja muurilla. Pois. Tän lippu pois. Tule sisälle kulmatalo. Lovi. Mulla on 4%. Vitu heikko. Hunter. Mitä nää naatit on näin? Mutta ollaan kertaa pois. Napalle nosta. Hunter murru. Torilla miäkin. Tuolla pallo. Kuolkaa nyt saatana. Lähti lipulta. Lipulla. Hunter helk. Nonne. Kuoli. Hyvä. päivän kysymys.